risteykseen, mikä on asfalttitie kans. Ja siitä pitää kääntyä sitten vasemmalla. Joo, siinä on kyltti, katoppa. Kalmara, joo. Katoppa vittu noin lähellä jo. Siis joo, tällä pääsee. Meillä kuski vetää... Sata sen... taulus koko ajan. Oro! Ei vittu, kävi koko auto ilmassa edes poikittainkin. Sata taulus, kato kyllä vedetään, niin. Kohta ollaan kyllä rapakas. Minne tästä? Hyvä asfaltti. Sään... Joo, asfaltti. Mut mennään... Joo, tätä pitkin me mentiin oikealle, eli kalamari vaan. Ennen kalamaria pitää kääntyä. Mikähän siinä on hyvä maamerkki? Bensa-asemasta... Yks... Mitä? Mitä tapahtui? Tiedän, ei vittu! Noniin, ja renkaa paskaksi. Noniin, se oli siinä. Mitä vittua? Kaikki renkaat meni rikki. Tuolla tielle syntyi autoromuja. Siis... Se on siinä, ulos vaan. Voi vittujen perse.